Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma LAPE parantaa kaikkien Suomessa asuvien lasten ja nuorten hyvinvointia. Kokoamme lasten, nuorten ja perheiden palvelut yhteen niin, että sopivan tuen saaminen oikeaan aikaan helpottuu. Näin lapset ja nuoret ovat tasa-arvoisempia, vaikka heidän perheensä ja taustansa olisivat erilaisia. Toimintaa ohjaavat lapsen oikeudet ja etu. Yksilölliset tilanteet ja perheiden monimuotoisuus otetaan palveluissa huomioon nykyistä paremmin. Apua tarjotaan varhaisessa vaiheessa ja ongelmiin tartutaan heti. Nykyiset lasten ja perheiden palvelut ovat hajallaan eri tahoilla, joiden välillä tieto ei välttämättä kulje. Tukea tarvitsevan perheen on vaikea tietää, mistä apu löytyy. Tulevaisuudessa palvelut ovat lähellä ja avun saa helpommin. Lasten, nuorten ja perheiden palvelut muodostavat kokonaisuuden, jossa eri alojen asiantuntijat toimivat yhteistyössä. Tukea tarvitseva kohtaa ammattilaisen, joka huolehtii siitä, että lapsi tai perhe saa kokonaisvaltaista, tarpeitaan vastaavaa apua. Tukemalla vanhemmuutta ja keskinäistä vuorovaikutusta lisätään perheen omia voimavaroja selvitä erilaisista elämäntilanteista. Kehitämme vuosina 2017 ja 2018 lapsi- ja perhepalveluja yhteensä 19 maakunnallisessa kehittämishankkeessa, joissa otetaan huomioon sote-uudistus. Kehittämiseen osallistuvat myös lapset, nuoret ja perheet sekä järjestöt ja seurakunnat. Rakennamme siltoja kuntien ja maakuntien vastuulla olevien palvelujen välille lasten ja perheiden ehdoilla. Perhekeskusmalli tuo matalan kynnyksen palvelut ja avoimet kohtaamispaikat lasten ja perheiden lähelle. Koulut ja oppilaitokset tukevat entistä paremmin oppilaiden ja opiskelijoiden oppimista ja hyvinvointia. Erityistason palvelut sovitetaan paremmin yhteen ja tuodaan lasten ja perheiden arkeen. Toimintakulttuuri kunnissa ja maakunnissa uudistuu lapsiystävälliseksi. Päätösten vaikutukset lapsiin arvioidaan jo ennakkoon nykyistä paremmin. Ja tervetuloa lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman hankepäiville. Tervetuloa te kaikki, jotka olette tässä salissa. Salissa siellä yhtä kerrosta ylempänä, eli sali kakkosessa on osa osallistujista. Vielä lähemmäs, selvä. Eli sali kakkosessa on vielä sitten osa osallistujista. Ja tervetuloa ja hyvää huomenta myös teille kaikki, jotka osallistutte tähän tilaisuuteen verkon kautta. Minun nimeni on Arja Hastrup ja tulen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja johdattelen tämän päivän puheenjohtajana teitä. Ja mä ajattelin, että aamupäivän aikana oikeastaan meillä on semmoisia, miten mä sanoisin, katsotaan vähän siihen, että missä mennään tällä hetkellä LAPEssa, eli tilannekatsausta. Ja kuulemme myös sitä oikeastaan sitä, että miten hankkeet on käynnistynyt tuolla maakunnissa. Ja sen jälkeen ehkä saamme tämän osion päätökseen, saamme kuulla näistä sähköisistä palveluista lyhyen tietoiskun. Ja oikeastaan isompi aamupäivän kokonaisuus on sitten vanhemmuuden tuki. Ne vanhemmuuden tehtävät ja palveluiden merkitys vanhemmuuden tuessa. Ja sitten kaiken kaikkiaan, tuossa meillä on oikeastaan 1,5 tunnin lounastauko, eli se antaa teille mahdollisuuden käydä yhteistä keskustelua. Ja lounaspaikkoja löytyy tämän talon alakerrasta, mutta sitten myös tuosta lähituntumasta. Ja mun mielestä Suvi Nipuli laittoi teille siitä ihan viestiä tuossa vielä niistä ruokapaikoista. Sitten mä ihan muutama käytännön asia vielä. Tuolla oli niitä lokeroita tuossa, kun te tulitte sisään, niin sinne voi jättää tavaroita. Ja sitten teillä aika monella on varmaan matkatavaroita, niin tuolla on sali 4, joka pidetään kyllä koko ajan sitten lukittuna niin, että te voitte jättää sinne tavaroitanne. Ja huomenna erityisesti matkalaukut ja sellaiset, että niin on hyvä varmaan laittaa sinne säilöön. Ja tämä päivä striimataan
kuten se on tuolla yläkerrassa sali kakkosessa nyt koko ajan. Sieltä voi katsoa sitä koko ajan tätä suoraa lähetystä ja samoin verkon välityksellä. Ja sitten tämä jää talteen kyllä tuonne, että te pääsette seuraamaan tätä myös noita esityksiä jälkikäteen. Ja samoin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen niille LAPE-sivuille laitetaan sitten nämä esitykset, sitten tallennetaan sinne. Eli nämä tämän päivän esitykset tulee sinne, että te voitte tutustua niihin myös myöhemmin. Ja nyt oikeastaan mä luulen, että me voitaisiin varmaan aloitella sillä ja avata tämä tilaisuus oikein. Ja mä pyytäisin LAPE-hankepäällikön Hanne Kalmarin avaamaan ja kertomaan tilanteesta, missä mennään. Ole hyvä, Hanne.